Okei, terve. Siis terve. Eli mä näytän tässä nyt miten käytetään Fire-alpakkaa. Tuossa mä avasin sen uuden tämmöisen paperin. Mä näytän tästä näitä. Tuossa voi säätää väriä. Juu, kaikki värit löytyy ja tummuudet ja muuta. Täällä on näitä mitä pensseleitä. Tässä on niinku, mä näytän kaikki sen esimerkin. Täällä voi vaihdella noita. Sori, mulla on ihan kamala yskä sitten. Mutta täällä voi vaihdella noita siis läpinäkyvyyttä ja kokoa. Täällä on kaikenlaista sekoitusta ja niinku sumennusta ja tossa voi kääntää paperia ja sitten tolleen niinku. Mä näytän tossa vähän esimerkkejä. Tossa voi niinku saada sen sillä niinku normiasentoon näkymään. Te näette kyllä tuossa videosta. Mutta juu. Sitten katsotte vain tätä niin ymmärrätte. Sitten tässä tulee paljon muutakin tietoa, että juu, ja mä tein tän sen takia, koska mulla eräs henkilö halusi multa siis ei osannut käyttää Fire-alpakkaa, oli sen hankala sanoa. Niin mä sitten ajattelin, että mä olen ystävällinen ja teen hänelle opetusvideo. Että tällaista. Mutta joo. Ahaa, mä niinku. No niin, nyt jatkuu taas. Tässä on watercolor, vesiväri. Täällä voi niinku sekoittaa värejä, se ei vain näyttää kovin hyvin. Tossa on ihanaa Fire-alpakka. Tommosta. Miten ton sanois? Sitten tässä on kaikenlaista, toi on symmetrinen kuvio, tuo mikä tuossa on. Et sä voi tehdä sillä hymiötä. Tai jotain, mikä nimi oli kuin Torne. Mä tein täällä usein ruohoa, koska niinku miksi ei. Okei, se on ansyy. Täällä on kiva tehdä pilviä. Oon vähän sairas. Tää on jotain hyvin eeppistä. Okei. Seuraavaksi mä näytän miten sä voit tehdä vähän niinku oman tommosen kynän. Eli sä klikkaat yhdestä tommosesta tietystä kohdasta. Sä otat jonkun kuvan, sit sä voit vaihtaa sen nimen ja sen näkymän tai sen, että miten se tulee siihen niinku, millainen kynä se on vähän niinku. Ja sit voi vaihtaa kaikki. No kun sitä kokeilee, niin sen ymmärtää sitten. Kaikkea hauskaa jännää. Siis siitä voi tehdä tolleen ja kaikkea. Erittäin hauskaa. Siis Fire-alpakka on tosi helppo käyttöinen ja näin, mutta jos et osaa englantia, et ymmärrä mitään. Okei. Ei ole ihan niin. Ja tossa mä näytin miten sä voit tehdä niinku uuden jonkunlaisen niinku kynän. Sitten sulla on noita kaikkia sä voit tehdä suoraa viivaa, ruudukkoa ja jotain muuta hauskaa. Tuossa näkyy. Tuossa on kaikenlaista. Valon säteitä voi tehdä, ympyröitä. Niin. Ja jotain kaikkea hienoa. Sitten tuossa voi niinku undoata. Ja. Sitten tuolla on tuommoista, mikä pikseli. Mä en tiedä, miksi sä haluat tehdä niinku tämmöisellä hienolla Fire-alpakalla tai pikselityötä, kun on niinku normi painttikin siihen. Mut ihan sama. Sitten tässä on sä voit siirtää sitä kuvaa tossa. Sä voit tehdä niinku maalata tommosen kohdan. Ja sitten tässä on tommonen. Mä en tiedä miksi sitä kutsutaan, mutta tommonen jännä systeemi. Mä vaihtelen tuolta sen eri niinku efektejä niin sanotusti. Ja tässä mä näytän miten sä voit niinku rajata jonkun kohdan, mihin sä teet vain ja ainoastaan sitten. Ja sitten noin. Niin tuolla on sit toi
mä näytin just äsken tuolta. Sitten siinä voi tehdä tommosia hauskoja juttuja, että sä voit niinku kääntää sen tai ottaa pois sen. Ja se, missä lukee A-L, niin sit sä voit ottaa koko kuvan semmoiseksi jännäksi. Sitten täältä sä voit ottaa monia eri kuvia niinku samaan aikaan. Ja niinku, no tässä minä näytän jotain hauskaa. Sä voit ottaa tuolla väripipetti ruiskusysteemillä värin. Taikka painaa hiiren oikeaa puolta, niin sit se ottaa tuolta ihan sama jutun. Ai niin, muistattehan siis tuossa on tommonen kiva merkki. Eli semmonen Fire Alpaca logomerkki. Eli sun pitää tallentaa se Save As. Eli niinku aina PNG-muotoon. Muuten sä et voi käyttää sitä kuvaa missään muualla kuin Fire Alpacassa. Mutta kun se on PNG-muodossa, ei kun aina tässä tulee näitä, miten voit rajata näitä. Kun se on PNG-muodossa, niin se liittää kaikki tasot yhteen. Sun on pakko hyväksyä se. Tuossa mä kopioin sen ja tein uuden tommosen. Tässä me näytän, että niinku voi ottaa niinku noita värejä siitä sitten. Niin, multa jäädä joku selitys kesken, mutta aika loppuu vähän kesken. Ja hauskaa. Mutta sä voit flippata tuo kuvaa niinku toisin päin ja kaikkea hauskaa. Sitten horisontal, niin sä voit kääntää tuon yhden tietyn kohdan, minkä sä oot ottanut. Sitten täällä on näitä filtressä, joku vastaava, mä en muista sitä, mutta sä voit säätää näistä eri juttuja. Näitä efektejä, kontrastia ja tuossa on väriä ja kaikkia. Mä oon oikeesti pahoillani tästä mun yskästä, mä en voi sille mitään. Olen ihminen. Ja tässä voit blurrata sitä ja tossa menee pikseliseksi ja sitä on joku jännä juttu, mitä mä en oikein tiedä tai ymmärrä, mutta täällä on ihan kaikkea hauskaa. Niinku siis, you know, maybe. But. Tuolla on kaikki tommosia hauskoja juttuja, joihin ei tarvitse koskea. Joo. Sitten niin, eli kun se kuvaa BNG-muodossa, niin se yhdistää kaikki tasot. Ja kun se on Fire Alpaca-muodossa, aina tässä mä näytän, miten sä voit tehdä uuden tason sille. Kun se on Fire Alpaca-muodossa, niin sä voit käyttää... Sä voit... Nyt, Love, sun on keskityttävä. Kun se on Fire Alpaca-muodossa, se ei yhdistä kaikkia tasoja yhteen, vaan sä voit käyttää niitä niinku muuallakin ja mitä? Te ymmärrätte, kun te kokeilette. Mutta tässä mä näytän näitä kaikenlaisia efektejä tähän mikä tuo on? Layerin tasoon. Efektejä tasoon, kyllä. Ja sitten voit ottaa sen tason niinku pois käytöstä. Ei pois käytöstä, vaan näkymättömäksi. Tuommoisessa kivasta pikkuisesta napissa, niin sanotusti. Ja sä voit poistaa sen layerin. Sitten voi tehdä kaikkea hauskaa. Tuommoista. Tää on aika kaunis kuva. Erittäin. Joo. Että tällaista. Mä toivon, että niinku auttoi teitä jotenkin. Ja niin koittakaa selviytyä tämän Fire Alpacan kanssa. Tää on oikeastaan se yksinkertainen, kun tää vaan ymmärtää jossain. Joo, ei tässä mulla oikein muuta. Mä oon pahoillani edelleen tästä mun yskästä. Ja videoita tulee kun ehdin ja kerkään. Ja mulla on vähän koulukiireitä, mutta ei voi mitään. Tuossa mä kirjoitan hienosti moi Fire Alpaca systeemillä. Että heipat vaan kaikille.